Antti Rinne kapuaa lavalle, musiikki soi, tunnelma nousee, kuunnellaan mitä työväenliikkeen johtajalla on sanottavana. Te olette arvokkaita ihmisiä tälle suomalaisen yhteiskunnalle, te olette tehneet hirvittävän työn tasa-arvon, oikeudenmukaisuuden, ihmisarvon eteen. Nyt viedään sitä, niitä meidän periaatteita, arvoja eteenpäin suomalaisen yhteiskunnalle, vai mitä? Kiitoksia, töydä kiitos kaikille vaalikampanjan tehneille. Ja mä pyydän tuolta vaimoni Hetan tänne viereen ja Antonin. Katoin teille alkuillasta ja nyt lähdin katsomaan näitä tuloksia, että ilman tätä naista en olisi todellakaan jaksanut tätä hommaa tehdä. Tämä ihminen on antanut mulle voimaa, tukea, samoin kuin mun lapset ja vanhemmat ja läheiset ihmiset. Kiitos teille. Jansson! 99% äänistä on laskettu ja tässä alkaa ilta hiipua täällä Apollossa. Mitkä nyt on ihan viimeiset fiilikset? No, sain juotua nyt sen yhden oluen ja nyt lähden seuraavaksi varmaan rouvan kanssa kotiin nukkumaan. No, uskotko, että uni tulee tänä yönä? Ei se varmaan tule, mutta onneksi on aikainen herätys aamulla, niin ei tarvitse niin kauan pyöriskelläkään siinä. Mikä tässä illassa on ollut kaikkein hienointa? No, kyllä tämä tunnelma. Perussuomalaisten kanssa on muutenkin hauskaa, mutta sitten kun on vielä näin loistava vaalitulos, niin ei voi valittaa. Ja siis se meidän eduskuntaryhmähän on siis yhden isompi kuin viimeksi. Ja sehän on vaalivoitto se. Kysykseen, joko se on nyt kylmän oluen paikka? No, kyllä nyt alkaa olla, se on jossain vaiheessa vaali-ilta se on ja se on nyt. Oliko vaalivoitto yllätys? No, mulla oli semmoinen tuntuma tuolla kentällä, että meidän kannatus on parempi kuin mitä gallupit lupasi. Ja jotenkin siihen omaan sisäisen tunteeseen halusin luottaa. Vähän kylmäsi kyllä, että koska nuo gallupit oli alhaisemmat, mutta sieltä se tuli. Yes. Lämmin kiitos sitten teille kaikille tästä kaikesta ja me voimme suoraselkäisesti nyt sitten katsoa sitä, että mikä on vaalin tulos. Vaalin tulos oli mikä tahansa. Kansanvalta on puhunut ja pulinat pois. Ei muuta kuin hauskaa vaali-iltaa teille kaikille. Mä olen älyttömän ylpeä jokaisesta teistä. Kiitoksia. Vihreiden puheenjohtaja Pekka Haavisto, miten kiteytätte vaalituloksen vihreiden osalta? No, tämä on ollut kiinnostava ilta, koska loppujen nämä siirtymät on olleet aika pieniä puolueiden välillä. Ja vihreillä on ollut suurin voitto ja sekin on tämmöinen 2,6% kokoinen. Eli plus 5 paikkaa on tietysti vihreiden koskaan suurin vaalimenestys eduskuntavaaleissa. Tästä pitää olla kiitollinen, mutta muutama paikka jäi kiusallisen lähelle, että ilmeisesti Lapissa lasketaan vielä sitten 7 ääntä. Jatkaa ja päättää kaikessa rauhassa siitä, miten toiminta jatkuu tulevaisuudessa. Eurovaalit on tulossa, monet muut koitokset on tulossa. Katsotaan kaikessa rauhassa, mitä tehdään. Ei ole mitään suunnitelmaa pistää lappua luukulle, niin kuin puhu kiertää.
Kiitos.